We'll be right back.
että no, ajatellen jossain on sen verran rautasta kohtaa hydässä, että saa kiinni tuon magneet. Kaikki on haakeli. Mitä se on, alumiinia, kun se ottuu. Alumiinia tuo hydän runko, niin että saa minnekin ulkoseinnin kiinni. Tässä oli oven takana näkyy sen verran rautasta. Tästä männytukkia ainakin kuorma. On tuota tuo tilaa sen näköinen, että ei hirveästi mahu puuta tähän. Nyt se meni siihen. Nyt se meni siihen alakuperäiseen. Katsotaan vaan tuota. Mitä siinä näkyy tuossa kamerassa, kun ei tietenkään yhtä kuulua ajalta tämä kuulu. Nämä tuu, niin ihan näkyy. Paakat ja kaikki. Minulla on tukeli. Ei ole ennen 12 astetta. Sivuikkuna meni heti huuruun. Tein aivastettu takalasi vähäksi aikaa. Niin pienemmälle tuota lämmitin eikä laittaa se semmoset kärryt pukkaa tänne pirttiin. Istu piruukka. Thank you.
varmille pitoa. Tästä pollistaa tuota. No. Liikenteessä. Thank you.
vetää, niin sekä alako taas tuota Jonnin pilot ovat lakoon siellä. Demokraattialla äänestetty hallitus, niin sitä tuota voiko toijaa nyt sitten taas. Eihän sit on vastu mitään, että viikko aika, kun oli edellisen kerran. Ammattiliitot on ajamassa maata ahdinkoon. Siitä voisi melkein pikku veikan laittaa pystytä. Montako tuota paperikonetta lyhyen kylmäksi tämän vuoden aikana, kun ahtaajat on taas lakossa ja tavara ei liiku. Eikö se ole vähän ollut tuota traditio, että se tuota joku mylly sammuu, kun ahtaajat lakkoalle. Thank you.
yksi tuonne. Laittaa tuommoinen vähän ohkaisen. Tänne siinä pyssyt.
taas niitä hetkiä, että ei niinku kannata alkaa tuota vauhtia lisäämään ollenkaan. Se ei nimittäin, tuota, vaikka tuntuu, että se tuo ajokone joutuu tuolla odottamaan, vaan se joutuu sitä pitempään odottamaan, mitä enemmän alat tuota lappamaan, kun se ei mene kuin siihen kouran heilutteluun vai sitten se. Minä siirryn tuon eteenpäin, niin pääsee tuo koneen porukalle.